No niin. Elikkä käsinojaa tästä kolmeistuttaisesta sohvasta on ton verran tuosta päädystä revennyt. Sitten istuintyyny. Tämä tyyny esimerkiksi on käännetty nyt vetoketju eteenpäin. Tuollainen repemä tossa, tai kulma tuossa istuinosassa. Ja tässä tyynyssä on myöskin tässä on paikkakangasta näköjään mukana tullut alun perin tällainen pieni pala. Mutta tossa on jo melkoisesti kulunut toi puhke. Toi tyyny on huonoin. Tää tyyny tässä. Siinäkin on ton kokoinen kulma. Ja sitten tässä tyynyssä on myöskin kulma tuolla. Muuten, ja tämä puoli on mennyt jo pahemmin auki tosta. Elikkä näistä toi tyyny ja sitten toi tyyny on molempin puolen rikki ja sitten tää tyyny on vaan toiselta puolelta rikki. Me siirrettiin nämä rikkonaiset tyynyt nyt tähän kolme istuttavaa sohvaa ja se kaksosainen sohva, niin siinä on kaikki tyynyt ehjiä. Nyt mitä meillä on. Sellainen.